Come on. Niin, sä oot Batmanina kuinka monta vuotta ollut ja kerro vähän sun taustoista historiasta. No siis, mun isä aloitti tän homman joskus 60-luvulla. Ja siltä mä oon perinnyt nää vaatteet. Perintövaatteilla mennään. Ja, mä oon nyt ollut täällä Savonlinnassa joku, mitä mä sanoisin, ehkä niinku sillai 14 vuotta. Mä tunnen nämä kadut paremmin kuin kukaan muu. Millaisena sä näet arjen supersankarina? Millaista se on elää? Täällä taas on aika likaista. Sun vuoro siivota nyt. Tajut sä, että mulla on koko kaupunki hoidettavana? Supersankarina oleminen ei ole mikään naurun asia. Supersankarina oleminen ei ole mikään leikin asia, että tää on rankkaa duunia siinä missä hitsaaminenkin tai mikä tahansa. Se muualle imuroi mua. Onhan tää... Kyllä tästä saa kovaa hintaa maksaa, että tää on... tosi yksinäistä duunia. Jos mä ottaa yhden, se on mä pelaan. Ei oikein niinku aina saa sitä kunnioitusta, jonka ehkä ansaitsee. Paljon onnea minä. Paljon Turpaki! Onks kaikki okei? Voi Tarvitset apua? Tää on toinen kerta tällä viikolla, mä soitan poliisit, me pois! Et sä tarvit! Millainen sun lapsuus oli? Ei puhuta Puhuitte, että supersankarina toimiminen on haastavaa. Eikö se kuitenkin ole faktaa, että kuka tahansa voisi vetää moiset vetimet päälleen ja esittää lainvalvojaa tai suojella muita ihmisiä pahuudelta? Ei tää todellakaan niin helppoa ole. Tuitte koittamaan! Terve. Terve. No niin, hyvää päivän jatkoa. Kiitos samoin.